No niin, siinä se on Ryzen 7 1700. Eli kyseessä on ensimmäisen sukupolven Ryzeni ja prosessoriperheen korkeimmasta päästä oli 1700. Lisäksi on vielä 1700X ja 1800X. Ensimmäistä kertaa pääsee aukaisemaan tämmöistä pakettia. Tadää, sieltä löytyy itse prosessori. Eli loppujen lopuksi prossu on näin pieni, mutta sitten jäähyti on tämä helvetin monen laatikko täältä näin. Näin, sitten on tuolla vielä jotain. Nämä on vaan pakkausmateriaali. Jees. Sittenpä vilastaan tänne saman tien, tuolta lähtee auki. Oi vitsi, on komea jää. Täällä on joku johtokin vielä. Joo, se on tuulettimen johto. Eli siinä on tuulettimen johto. Noin. Ja tää pinta on se, mikä tulee prosessoriin. Ja tuohon pitää se tahna laittaa. Mut voisiko tässä olla semmonen juttu, kun tässä on tommonen muoviläpyskä, että siinä on niinku tahnat jo periaatteessa esiasetettu. Mut sehän selviää tässä. Noin. Tässä onkin jäähyttimen tuulettimen johto, mutta mikäs tuo? No, se selviää tässä vielä. Noin. Sitten tänne. Tää on se. Tässä pitää olla vähän varovainen. Täällä ainakin ohjekirja löytyy. Joo. Täällä ei muuta ei ole tässä. Tässä on sitten tämä ohjekirja nää. Mä levitän sen vaan tuohon ihan nopeasti. No niin, siellä onkin tuo. Prosessorin asennus plus tuulettimen asennus. Kaikki on oikeastaan tässä käyty läpi. No niin, siinäpä on vielä semmoinen muistinvirkistys hommu. Ja tässä on sitten itse tämä on se prosessori. Mutta se, että mikäs tämä tässä? Tahna. Olisiko se semmoinen? Tai sitten ehkä sinne valmiiksi pistetty. Niin, kun minä sitä just... Varo, ettei tipu sitä. Varoon. Mä menen vaan, kun tää on vaan tämmönen logo tässä. On, se on vaan logo. Tätä me ei sitten näpeilöi ihan tarkoituksena, mutta siinä se on se. Todennäköisesti tämä on täysin sama kokonaan kuin sun entinen tonne 400, mutta siinä on vaan sisällä sitten enempi sitä transistoreita. Siinä se nyt on, 1700 Ryzen. Miljoona pientä pinniä siinä. Ei saa vääntyä. Ja nyt se pitäisi työntää tuonne noin ja vielä oikein päin.